tää on maailman ensimmäinen Reinocaster sähkökitara. Tai tää on yleensäkin maailman siis ensimmäinen sähkökitara. Että tämähän on, Reinocasterhan on suunniteltu jo 1700-luvulla, mutta se sitten siitä. Tää tosiaan, tää versio oli, tässä oli alun perin perinteinen Reinokangas, mutta tota noin sattuneesta syystä tähän on nyt päivitetty tämmönen Reinokangas, että todella kitaraseppä Matti Nevalainen sai tämän valmiiksi tänään kello 17, että tota noin, tää on niinku todella, tää on suoraa, tää reunalista on vielä niinku, tää ei oo vielä edes kuivunut kunnolla tähän näin. Kangas on ollut kyllä viikonloppu, mutta tää on niinku, se on Leijonakaste. Tää on Suomen Leijona Reinokaste.